Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP HPK ratkaisu jatkoerässä lukemin 3-2 ja liikkeelle vierasjoukkueen päävalmentajan kommenteista. Antti Pennanen, ole hyvä. Joo, kiitos. Eka 20. Ihan ottelu alkuun lukuun ottamatta, niin hitusen meillä. Oltiin siinä tai pystyttiin pitämään jyppi pois huippupaikoilta. Tokassa sitten jossain kohtaa alettiin vähän hukkailemaan kiekkoja ja annettiin jypille muutama tosi hyvä paikka, se meiltä tosi huono. Ja kolmannen alku vähän kanssa aneminen. Mutta lähelle päästiin, oltiin jo lähellä voittoa siinä varsinaisella. Ja jatkoajallekin siihen alkuun muutama tosi hyvä paikka ylivoimalla. Huippupaikat siihen, mutta tänään näin, ei Jyppiä ei voita Jyväskylässä, jos on kahden tason väkeä. Kaikkia kaivataan, ei muuta, kiitos. Kiitoksia sitten kotijoukkueen Jyp ja Marko Virtanen. Joo, kiitos. Hankala alku, siellä oli omaa momentumia ylivoimalla ja samaan aikaan Ukkoa putosi pois sieltä, eli YV-kenttiä meni uusiksi ja ei HPK pelasi hyvää alivoimaa siinä, ei mitään, mutta pikkuhiljaa pystyttiin elää hetkessä kuitenkin ja parantaa peliä, ja mitä pitemmälle meni, niin se luottavaisemmaksi tietyllä tavalla oma mieli kävi koko tämän peliaikana. Sitkeä oli joukkue tänään. Oltiin jo vähän niin kuin sillassa siinä lopussa, mutta sitä ennen oli kyllä paikat tavallaan voittaakin se, tehdä siitä kolmannen erän loppuunkin maali, mutta että, kyllä toi lämmitti erityisesti toi Kuukan maali, että kyllä täytyy sanoa, että melkein pikkusen tirahti housuun, mutta hieno, että onnistui. Kiitos. Kiitos. Sitten kysymyksiä valmentajille. Radio Cityltä. Antti Pennaselta ensiksi kysymys. Tuossa tuli tuo Jypin maalihaasto, se kun on uusi sääntö, niin mistä tuo päätös tuli, mistä se rakentui, että päätitte ruveta haastaa? No joo, siinä oli pieni hässäkkä ja mä en nähnyt sitä kunnolla, mutta enemmänkin siinä oli semmoinen tilanne, että me pelattiin aika huonosti ja sillä saa kohtuu pitkän aikalisen, niin sain katki sen Jypin mylläkän siinä, että se siinä oli niinku päällimmäisenä ja sitten siinä oli semmoinen 10-90 sauma, että siinä olisi voinut joku osua meidän maalivahtiin, niin se, mutta enemmänkin se aikalisen oli siinä peli katki ja joukot kasa. Sitten Marko Virtaselta, Ossi Lohivaara putosi tuossa melko aikaisessa vaiheessa pelistä pois. Miten se vaikutti pelutukseen tai mitä muutoksia pyritte tekemään siinä ja miten pyritte joukkueena saamaan rivinne kasaan? No totta kai se vaikuttaa siihen, mutta hyvin pyöritettiin, kaikki oli hyvin hereillä ja oli valmiina hyppäämään kaukalon silloin, kun se tuli ja oma paikka tuli. Että ei siinä mitään, matka jatkuu senkin osalta. Sitten muita kysymyksiä valmentajille. Niitä kun ei ole, niin lehdistötilaisuus on tältä erää tässä.